Päivää taas. Kuluneen viikonloppuna täällä Turussa oli kirjamessut ja ne onnistuivat aivan loistavasti ja Varsinais-Suomen liittokin oli siellä mukana. Siellä myöskin nousi keskusteluun se, että mikä on kulttuurin ja vaikkapa kirjallisuuden asema tulevassa maakuntauudistuksessa. Ihan selvä juttu se ei ole, mutta kyllä nämä kirjamessutkin osoittaa sen, että kuinka tärkeitä asioita kulttuuriin liittyvät kysymykset ihmisille on. Ja kun tämmöistä hallinnonuudistusta tehdään, niin ei se saa mennä pelkästään tämmöisellä kovilla asioilla, vaan kyllä tämä kulttuurin vaaliminen, joka itse asiassa on maakunnan liittojen alkuperäinen tehtävä, niin kyllä sen täytyy olla mukana myös tässä uudistuksessa. Tämä viikko alkoi ensin työtyytyväisyyteen liittyvällä ohjelmalla. Sen jälkeen osallistuin sitten johtoryhmän kokoukseen ja sen jälkeen ruotsinkielisten palveluiden järjestämiseen maakuntauudistukseen liittyen. Ja iltapäivällä kävi vielä tai illan suussa kävi vielä Salossa kertomassa maakuntauudistuksesta yhdessä työtoverini kanssa. Aamulla tiistaina, siis tänään oli sotilastapaaminen tuossa Aamutuimaan. Sen jälkeen käyn tiimikeskustelua Valonia-yksikkömme kanssa ja loppupäivän pohdiskelen vähän Turun kaupungin kanssa kansainvälisiä asioita. Keskiviikkona on reissu Helsinkiin, silloin maakuntajohtajien perinteinen kuukausikokous, jossa puhumme muun muassa aluehallintovirastosta. Itselläni on siellä pieni alustuksen pätkäkin. Torstaina taas sitten tapaan MTK-väkeä maakuntauudistukseen liittyen ja sen jälkeen vedän maakuntauudistuksen ohjauksen ja rahoituksen ryhmää. Perjantaina kokoontuu maakuntauudistuksen virkamies valmisteluryhmä ja siinä muutama tunti varmaan vierättää iltapäivällä miellyttävä tilaisuus tavata ministeri Jan-Erik Enestam, jonka kanssa olimme kollegoja joskus muutamia vuosia sitten. Toivotan kaikille oikein hyvää työviikkoa. Kiitos.